Se on kuulkaas meikäläinen Keski-Suomessa ja Jyväskylässä ja matkalla tuonne meidän varastolle, missä käydään jututtaa vähän meidän työjohtajaa Kiiverin Mikaa. Ja Mika avaa meille vähän Keski-Suomen toiminnasta. Ja sen jälkeen me käydään Mikan kanssa Pohjolan rakennuksen työmaalla, kerrostalotyömaalla, missä tutustutaan vähän mitä myösillä tehdään ja sitten samalla myös Pohjolan rakennukseen. Mutta jatketaan varastosta. Mä oon Kiiverin Mika ja mun vastuualueiden nikkareilla on Jyväskylä, Kuopio, Mikkeli ja tänä kesänä työvuosia tulee nikkareilla täyteen 20. Kokoonpano mun alueella on, että minä hoidan työjohon hankinnan ja Kuopiossa myynnin hoitaa Korven Pekka ja siellä mulla nokkamiehenä on Tuovisen Joni. Mun alueella on 10 asentajaa, jolla pyrimme hoitamaan kaikki nikkareiden repertuaariin kuuluvat tuotteet. Eli tuotteita, joita minun alueella tehdään, niin on listoitus, oviasennus, ikkuna-asennus ja tiivistyskittaukset. Pääsääntöisesti kohteet on asuntokohteita, rivitaloja, kerrostaloja ja myös sairaaloita, päiväkoteja, kouluja, palvelutaloja ja muita julkisia kohteita. Näitä tuotteita me pystytään tarjoamaan Keski-Suomen, Etelä-Savon ja Pohjois-Savon alueella. Ollaan tultu Jyväskylässä Pohjolan rakennuksen Puistolan tornin työmaalle, joka tulee olemaan Jyväskylän yksi korkeimmista rakennuksista ja maisemat on kuten näkyy aika hulppeet. Tällä työmaalla me tehdään oviasennukset ja listotukset. Pohjola Rakennus kuuluu Pohjola-konserniin ja yksi Suomen suurimmista rakennusyhtiöistä, toiminut 30 vuotta. Jyväskylässä Pohjola Rakennuksen kanssa ollaan pitkään tehty yhteistyötä listoituksen ja oviasennuksen tiimoilta. Yhteistyö on toiminut kaikin puolin loistavasti.